are the brave, we are the bold. We can be anything, anything, anything. We are the light. Mitään parempaa, kun mulla on eka kertaa biisi, jolle tekee mieli vaan luupataan loputtomiin, ne varmaan tajusitte jo. Ja vaikka kuinka haluaisi olla musiikkilumihinkala, niin miksi taistella koukuttavaa musiikkia vastaan? Nämä biisit on niitä, mitä moni muukin kuuntelee jatkuvalla syötöllä ja siitä tulee ne valtavat striimimään, mistä niin kovasti puhutaan. Ja ei se puheen tasolle jää, koska luvut puhuvat puolestaan. Vuonna 2025 kotimaisista jättiinteistä eniten striimimääriä keräsi Mut hei, Vantaa voitti. Ei vittu se kuulutaan. No ei sehän. Mut Vantaa voitti. Mikä se on kiva? Tää on tosiaan mun debytointi tässä gaalassa. Mä en ole ennen täällä ollut. Tää oli aika hyvä, vahva alkujuhla. Mä haluan kiittää mun rakkaat ystäviä, kenen kanssa sain tehdä musiikkia. Evertime, Huos, Salan, Joni Telo, MDS, kaikki muut. Mä haluan kiittää mun levyyhtiö, Rähnä Recordsi, Heikki Puhakainen, Elastinen, Cecilia Jokela, Katri, Marja Kokko. Mä haluan kiittää mun kuuntelijoita, että mahdollisti sen. Saadaan hieno juttu, että menestys on parasta kostaan nimeni biisi on mun suurin biisi. Vaikea sanoa mitään. Tästä se vasta alkaa. Kiitos niin paljon. Että missä me ollaan? Ollaanko me vaikka Espoossa? Oikeesti ollaanko me Espoossa Metro-areenalla Emma-gaalassa? Onks tää Emma-gaala? Onks tää Emma-gaala? Mä luulen, että on se paikka, missä ne ihmiset pussailee. Mäkin. Mä oon painanut semmoista punaista nappia. Mitä punaista nappia? Semmoista, missä lukee tilaa. Joo, sitä pitää painaa, vai mitä? Joo. Ja sit siinä on semmonen joku avapeukku, ei kannata sitä painaa. Mä en oo ihan vaan, mitä sit tapahtuu. Ehkä sun kännykkä räjähtää tai jotain, jos sä painat sitä alapeukkua. Joo, ei kannatsi. Koketaan me miten yläpeukku. Niin, sit sulla tulee semmosia kukkia. Voit vaikka testaa. Tai siitä mun mielestä tulee joku animaatio, jotain semmosia tämmösiä tulee. Joo, jotain kukkia tai jotain siitä animaatiota tulee. Niin, ja sitten tilaa vissiin siihenkin tulee jotain. Niin. En oo vielä jos se jättää tilaa, mutta mitä tapahtuu. Mä en tiedä. En oo kokeillut. Sitten kannattaa laittaa myös se semmonen kello siitä päälle. Joo. Se kannattaa tehdä. Mä olin ikään katsoa toi heinäkuun pahat päivä. Munkin kato toi kohta. Mut mä en voi nyt katsoa, kun me ollaan Emma-gaala. Vai mikä tää gaala on? Ois tää radiogaala? Ei Emma-gaala tää taisi olla. Ehkä. Emma-gaala 2026. Täällä ei oo niitä pussailevia ihmisiä. Ei oo. Minä Milla Julia. Minä Milla Julia. Miksi me kolmistaan noin kaksi? Kiekko Espoo paitaa päällä. Joo, mäkin vähän ihmettelen. Tuollakin on killanpaita kuitenkin. Joo, mä en tiedä, oot mä kuitenkin ihmetettä tää? Tai kaikki vaan. Niin, en tiedä. Jonkun pitää ottaa sit. Hänellä on tommonen Paris-paita ja mulla on ite tehty paita. Wow, ite tehty paita. Mutta Winx-korvikset oikein. Joo, Winx-korvikset. Sinäkin on. Joo, saadot niin. Onko tää copyright-biisi? En mä tiedä. Onks Winxi copyright-biisi? Kertokaa meille. Me ei tiedetä. Eikä se oo, jos sä laulat sitä ite. Niinpä. Me ei osata laulaa niin hyvin, että se olisi copyright. Kuka on teidän lempiartisti, jos teillä on semmonen? Niin, kertokaa kommenteissa, kuka on teidän lemppariartisti. Itellä on toi Kuumaa ja sitten toi Olli Halonen ja sitten... Mä voin sanoa myös, että se tuli tuolla. Kuka Kelli on turisti AKL. Kuka on sun lempiartisti? Kaija K. Kuka on sun lempiartisti? TUR ja STI. Turisti. Kuka on sun lempiartisti? Tupe ja Ahti. Tupe ja Ahti. Ahtikin on hyvä. Yksinkertaista. Mitä tästäkin? Siitä. Joo. Se on vähän vinossa. Olen kyttämässä. Okei, me ei oo niin hyvin vauva, että se on copyright, mutta jos tästä tulee, niin nyt meidän vauva pitää ottaa johonkin vauva. Niin, me jonotetaan tämmöiseen paikkaan, jossa voi ottaa kuvia. Mitä me otettiin? Mitä me otettiin? Me otettiin 3 juomaa ja sitten poppareita. Pannaksä? Eikö mitä? Ota siinä.
haettiin pizzaa. Ja lähdin vettä. Te otatko tuon sun? Mitä sä otit? Mitä sä otit? Pizzaa ja Pizzaa ja vähän vettä. Mennäänkö me tonne? Ottaa se vielä kotiin se tonne. Ei ollakaan, tuolla on ihmisiä. Vai mitä järjestä? Kilometri 3-0. Ja pelin jälkeen mä annoin ihan ne 2 kaupalle. Mä annoin kilorannekkeen. Sitten mä menin pyytää siihen semmoseen pehmonaluun tai semmoseen pienen avoimen perään, minkä mä oon tehnyt. Niin Ollilta. Nimmarin. Sain nimmarin, hyvä. Mutta kun äiti yritti ottaa kuvaa, niin ekaksi siihen suoraan mun eteen tuli joku nainen. Toisena siitä käveli Jason. Ja kolmantena siitä käveli vielä Emppu. Ja jos joku ei siis tiedä kuka on Emppu, niin se on Gillan huoltaja. Tai ainakin ollut. Neljäs kuva oli sitten täydellinen. Että 4. kerta toden sanoo. Tämmönen raportti. En oo etsinyt sun kaltaista. Sä pidät pahiksista varkaista. Kello mikä mussa viehättää. Tai ei tarvittiin kyllä tunneks parha.